uutta maailmaa kaikilla koko ajan. Ja jatsiakat voi sanoa mitä vaan, on aina voinut sanoa telkkarista mitä vaan, polttaa mitä vaan. Mut pitää soittaa digistä niin järjestää, mutta kysymys onkin siitä, että soittaa digistä. Mitä heiltä näistä tekemään. Mutta silti toi Macintosh ja Siri oli ylpeävä jätät. Ja CIA ei joka nyt ehkä just yksi tyyppi, kun Ramlanit tekemässä ihan sitä perusjuttua, mitä teistä 5 kuuntelee. Että ottakaa relaxisti siellä, laittakaa meille suojeluskuntoon, koska me ei haluta nähdä sitä, että me frendeille vittullaan silloin, kun meitä vituttaa joskus. Tai jos se on nyt teidän suunnitelman mukaista, niin ok. Joo. Entä meidän tyttöystävät? Pitäkää niitä hyvin suojeltuina, että laittakaa joku herrasmies sinne niin paikalle, joku James Bondi tai joku, koska ne on niin valaistuneet tai joku semmoinen. Mutta te tiedätte, mitä te teette. Mä anyways oikeasti rakastan Amerikkaa ja kaikkea sitä.